Keskellä. Joo, ja sillä on mahdollisimman syvällä tuonne. Kuumimpaa päästä. Hyvä pois. Älä... Tää on litium, joo. Eli se räjähtää. Kaikilla on suojavat päässä, ei ole silmää mitään. Joo. Hyvä. Kaikilla hyvä. Tuplakuulosuojaus. Kaikilla sillä on niinku... Sen grillin kulman sillä on niinku ulkopuolella. Se ei voi lentää silmää mitään. Mistä nyt se sinne niitä? Joku juoksee tuolta oven tulee. No tuli kai skriimaa. Se oli hetkinen litium-ioni eikä polymääri, koska se oli sylinterimalli kapseli, eli se on vähän hitaammin. Ei se räjähtää. Nyt se haisee pahalle. Haisee pahalle. Älä nyt ne kattoo, se toinen silmä on rikki jo. Nyt kuuluu tää suhinaa. Tulee se ikävä haju. Se puhaltaa just sillä. Ei tunne pois sieltä. Death by Lipo. Jokaisen RC-harrastajan unelma. Unelma. Niin just kuolla liporäjähdyksessä. Kyllä. Tätä mä oon aina halunnut. Niin. Puoli tuntia odotellaan. Kun menee kattoo sen, se räjähtää silmään. Se räjähtää silloin kun se Haisema pahalle. Kyllä. Siinä seistä nimenomaan. Se tuuli tuossa suoraan siinä kohtaa nokkaan. Joo, kyllä mun Sehän muuten lähti. Ei helvetti, että tuli videolle.